Tervepä terve vaan kaikille, meikäläinen on Tepatus ja jatketaan pitkästä aika Minecraftin parissa. Tätä on tullut viimeksi yli kuukausi sitten, eli tai siis tätä Minecraft Let's Playtä täällä mun worldissa, täällä perus single player worldissa. Ja sitten sen verran aikaa, että mä ajattelin, että nyt vois piruttaa tehdä vaikka yhden jakson. Niin. Mä ajattelin tehdä tässä jaksossa ihan huviksi rakentamisen kunniaksi. Eli tästä ei tule olemaan mitään hyötyä periaatteessa, mutta ihan sen takia vaan, että me voidaan, niin sanotusti, niin tehdään tuollainen vesielevaattori, niin kuin millä pääsee pelkästään alaspäin, joka kuulostaa erittäin epäkäytännölliseltä, mutta semmoisen mä oon nyt päättänyt, että me tehdään ja semmonen me nyt sitten tehdään. Elikkä joo, toivottavasti tässä on äänentasot nyt edes jonkun verran kunnossa. Mä voin nyt ihan varmuuden vuoksi laittaa täältä vielä master volume 50, kun musta tuntuu, että se voi olla liian iso, mutta voi olla, että se ei ole. Mä koitan puhua vähän lähempää mikkiä ja toivottavasti teidän korvat ei särkynyt äsken, kun mä tulin tähän jotain huutamaan, mutta käydäs tarkistaa säkki, että oho, ei tiputa sinne. Koska tää on ihan hyvä tapa hypätään alas, mutta jos haluaa jonkun vähän semmosen fiinimmän tavan päästä alas, niin se olisi mukava. Paitsi että tosta ei tarvitse olla mitään hyötyä. Nyt ui, musiikit pois. Hui hui hui. Tottumista näihin uusiin Minecraftin menuihin, mutta eiköhän se siitä. Ai täällä on tämmösiä. No en tarvi niitä vielä. Niin toi on vähän huono, kun me ei oikein tarvita tommosta uutta. Tai voidaan tarvita, mutta kun me ei oikein saada sitä tungettua mihinkään. Toksi me voitais laittaa se meidän mineshaftiin. Toi on aika hauskan kuulonen idea. Mitä siihen sanotte? Nyt ois kyllä aika... tähän... Laitetaan se tähän. Toimiskohan se tähän? Mä en oikein tiedä, kun mulla on tässä vaan tämmönen pieni... reference image tässä, mutta kyllä se melkein voitais. Niin. Niin. Voi hitsi. No mietitään sitä myöhemmin. Tehdään nyt tää homma. Hei, mulla on akse. Elikkä, ui. No joo, anta noitte olla. Katsotaan nää nyt tästä, elikkä meillä pitäisi olla tota... Jos nyt laitettais tämä tähän ja näin. Ja nyt me laitetaan tähän... Eikö itseasiassa tehdä ihan... Ihan vaan sen takia, kun me voidaan, niin tehdään... No, mitä? Noin. Tohon tommonen ja sit meidän pitää käydä hakemaan meidän... Nukutaan samalla muuten. Onkos mulla... On mulla pakko olla... Easillä. Ei voi olla peacefulilla, koska just tapoin skeletoni. Oho, mulla on 35 leveliä, pitäisi ehkä päästä käyttämäänkin niitä jossain vaiheessa. Ai niin. Näköjään tuottanut aika paljon satoa tuo meidän farmi tuolla. Vedetään pienet unet tosta, vähän unta palloa ja otetaan meidän rakennuskamat esiin. Järjestelin tänne vähän valmiiksi näitä kamoja. Tässä luultavasti ei tule kaikkea, koska mä oon niin untama, että ei ehkä aina muista ottaa kaikkea mukaan ekalla kerralla, mutta kokeillaan. Kokeillaan. Elikkä... Tää on aika kinkkinen. Elikkä jos se nappi tulis niin kun, siinä on yksi blokki välissä, sit on nappi, elikkä joo. Eipäs kun joo. Näin. Elikkä jos mä haluan laittaa sen napin tähän. Toho. Joo. Mä aloitan siitä repeaterin. Yksi ainesosa meiltä puuttuu ja se on hiekanpalanen. Vitsi, että täällä on paljon lampaita. Meillä on kyllä pakko tehdä tähän kohtaan joku lammasfarmi, vaikka ensi jaksossa. Mulla on tässä
mulla oli tänään alkos koulu 10:30 loppu 3:30, eli oli semmonen 4 tunnin koulupäivä, mikä ihan rento. Tai niin, meillä olisi yksi hyppytuntikin välissä. Mulla oli periaatteessa 3 tuntia tänään koulu. Huomennakin on 3 tuntia, koska meillä on uskonnon tunne peruttu ja 3 tunnin koulupäivä alkaa 10:30 ja loppuu 4:00, koska meillä on 10:30 2 tuntia koulua, sit mulla on 2 tuntia hyppyä, sit mulla on 45 minuuttia kuvaamataitoa. Kiva ajassa 5 kilometriä takas kouluun. 45 minuutin kuvaamataidon tunnin takia. Se on hieman raskasta. Mutta eipä voi mitään. Ei ole mun päätettävissä mun lukujärjestys. Periaatteessa on, mutta... Joo. Ei anneta sen häiritä. Vedetään vähän cooked chickenia. Unohdin kokonaan katsoa, että kuin pitkä tästä on. Tää tästä jutusta tulee. Mutta ei se mitään. Tehdään tää nyt loppuun asti tää juttu. Katsotaan. Onks silloin vielä fiilistä pelata. Elikkä tähän pitäisi tulla ja sit näin. Ja oliksko se... on se vissiin tolle. Mut sen mä tiedän, että tää tulee tohon ja sinne menee tommonen. Oho. No niin. Niinku mihin mä hakkasin to? Mikä? Yksi monopoli tässä on, että se vie kaikki meidän tortsit. Mut jos me nyt kokeillaan tätä. Setupia. Ai niin, tuolla on toi nappi. Tuli erittäin tyhmän näköinen, mutta... No miksi me blokattiin tää tällä? Eiks se voi olla ihan näin? Joo. Astutaan vaan tohon ja... Ui piru, ei oikein toiminut. Hei, mikä meininki täällä? Eikö mulla on täällä tämmönen kuoppa jo, mihin voi tiputtautua? No niin, sillä lailla. Oho, sieltä tulee. Terve. No kokeillaan, kuin epäkätevä toi on. Ja laitetaan tänne nyt herranjumala vähän valoa. Oi. Mitä mieltä olisitte jostain Terraria Let's Playstä? Tai siis mä nyt en tiedä, en mä ehkä haluaisi aloittaa uutta sarjaa, mutta kun se näyttää niin mielenkiintoiselta se 1.2 päivitys. Mä itekin tekis mieli vähän lisää pelata sitä, mutta katsotaan miten elämä edistyy. Jep jep, no niin. Hetkinen, just tälle. Okei, elikkä tää on aina ärsyttänyt mua tää droppi tässä. Me saadaan vihdoin tää pois. Toi. Noin. Ja teille mä voin vihdoinkin sanoa, että moikka. Tänne me saadaan sit joku pienimuotoinen base-systeemi ehkä rakennettua. Kokeillaan vielä kerran. Testi ajetaan. Siinä kun Minecraftissa pitäisi olla joku nopeampi tapa päästä ylöspäin. Toki joku no ei Minecraft-systeemikään. Siihen menisi kauheasti ironia, koska sit se joutuisi joutuisi pyörimään silleen ympyrää, semmoista spiraalia mennä ylös, ja siihen menee ihan hukkaan resursseja, niin semmoista me ei ruveta harrastamaan. Katsotaas, mitä tänne vörkkii kerran vielä. Kuinka maagista me vain laskeudumme alas. Ja sitten se vaan katoaa. Päästään mainaamaan. Sanokaa toki kommenteissa, että haluatko te nähdä joskus niin kuin ihan semmoisen jakson, kun vaan mainataan ja mä vaikka juttelen teidän kanssa vähän jotain höpsöjä. Toi kuulostaa aika tyhmältä, mutta jotain siis juttelen, ihan tota semmonen rauhallinen episodi, että mä vaan mainailen ja juttelen teidän kanssa kaikista aiheista, mitä te olette kysynyt multa ja kertonut asioita ja tällaista. Mutta joo, se on aika hauska juttu. Tehdään tässä jaksosta lammasfarmi. Joo, eihän tässä mikään kirja. Mä ajattelin, että kun mä teen vähän harvemmin näitä videoita, niin mä voisin tehdä vähän pidempiä videoita. Siis pidempiä sillä tarkoittaa, että en tee
4 minuutin pituisia videoita. En mä rupea tekemään mitään puolen tunnin videoita. Koska siinä menisi ikä ja terveys, kun mä rupesin niitä lataamaan, mutta... Joo. Ymmärrätte iskän. Mä en tiedä miksi, mä en kauheesti niinku, en oo suuri fani näitten... Että nää on niinku tän värisiä eri biomeissa, niinku... En mä tiedä. En tykkää. Me no like. Me no likey likey. Kiivetään. Takaisin ylös. Tähän kyllä varmaan nopeampi olisi ollut kyllä ne portaat tai ne saakelin tikaput, mutta me ei tehdä mitään tavallisesti. Elikkä siis vaikka te nyt varmaan sanotte, että hei, se olisi paljon nopeampi, että olisit vaan hypännyt alas, niin kyllä mä tiedän, mutta kun mä en halua tehdä mitään niin kuin silleen tavanomaisesti, mä haluan tehdä kaiken vähän silleen erityisesti. Mutta pistetään keppejä tulemaan ja... Tehdään siitä jonkinnäköinen aitaus. Tehdään vielä vähän keppejä. Eihän tää nyt riitä mihinkään tämmöstä. Ai niin, mulla on tää tilanne, että vähän puu loppuu. Elikkä... Eihän siinä muuta voi kuin... Puufarmia pystyttää. Hui! 360 pow! Ja totta... Mihin mä se lykättäis? Johonkin tonne harjanteelle, olisi aika siisti. Aika siisti. Kuten huomaatte, mä pelaan Snapshotissa 13W39B. Älkää kysy mitä tarkoittaa. Mä veikkaan, että toi V voi tarkoittaa weak. En tiedä. En tiedä miksi voisi tarkoittaa sitä, mutta... Tää ei todellakaan oo kaikista niinku... Tehokkain farmi. Niinku... Mitä se voisi olla. Mutta kunhan nyt jotkut näistä vaan kasvaa, niin mä ois ihan... Happy boy. Ajaks. Damn. Noni, no eikä hän kasva. Sillä aikaa voidaan vähän suunnitella tätä. Mä haluan semmos tehdä semmosen aika tilavan systeemin, että mahdutaan laittamaan tai että ne lampat mahtuu niinku laajenemaan niiden populaatio siellä. Että ei tule semmoista ahdasta, että saadaan varmasti kaikkiin lampaihin annettua sitä wheatia. Olepas hyvä imitoimaan zombia. Mutta mitäs me tässä jaksossa vielä tehtäis, kun ei oikein noi puutkaan tunnut kasvamaan? Olisiko täällä jossain... Käydä hakee vähän tommosta puuta. Ei tässä mikään kiire. Otas tuolta tohon toi. Ja lähdetään kohti tuota paikkaa. Ja tota... Näin poispäin, elikkä... Onks mä oikeesti joskus laittanut tähän tämmösen? Mä oon nero. Oi, possufarmikin me tehdään joskus. Ehkä. Herranjumala. Possut vaan rellestää täällä. Sekin auttais, kun me saatais niinkun... Yksikin... Tai se saatais edes... Se saakeli enchantment table. Et me saatais... Onks meillä enchantment table? Ei oo. Me saatais toi saakelin... edes niinku yksi levelisi enkantteja saatais. Se olisi niinku oikeesti on niinku ihan sairaan iso apu. Koska... Efficiency 1 auttaa aika paljon jo. Unbreaking 1 on aika mukava kans jossain pikkaksessa, niin... Ei tarvi jotain ironia tuhlata koko ajan ja... Tälle. Taasko tulee yö? Ollaanpas me. Kauan pelattu. 2 päivää putkeen ja huhhuh. Mutta joo, juostas kotia päin ja... Otetaan torkut ja... Sitten vaikka lopetellaan tätä jaksoa siihen. Mä ajattelin, että me voitaisiin joskus rakentaa ehkä jotain teitä tai sellaisia, mitkä nyt veis just jostain tonne saarelle, tuolta saarelta ja toisinpäin. Ja... Tossa on kleitä, mitä voitaisiin hakea. Toski on kleitä. Miten muuten niitä uusia clay-blokkeja tehdään? Mä enää muista. Me siinä poltettiin niitä kokonaisia clay-blokkeja, niistä tuli hardened. En mä muista. Lataa ympäristö. Oho. Jaha, tässä on nykyään tämmönen. Näköjään F3 ja H-ta kun painaa samaan aikaan, niin
otat screenshotin. En tiedä. Mikä tuolla on? Mitkä armorit sillä oli? Nyt käydä hakemaan toi ajan jo tuolta. Mä en meinaa kestä tommosia idiotteja mun kotihuudeilla. Noni, tuu tänne sieltä. Häh? Noni, mitä kolistelet? Ui! Siistit armorit. Saanko mä ne? Ota tosta. Sain! Ui ui ui. Aika ironista, että skeletonilla oli projectile protectioni enchanti chestplates. Vähän harhaannuin tästä tälleen niinku kohalio minulle. Mut saatiin tommonen hauska projekti tehty, ei toi nyt projektiksi voi sanoa, kun se meni noin nopeasti, mutta tommonen systeemi. Noni. Shit lähti. Koska toi on mun mielestä vähän alkukantaista tommonen, että hypitää vaan johonkin vesikuoppiin. Tai no tota ei lasketa, koska se nyt on ihan päällikködroppi, mutta kyllä te ymmärrätte. Kyllä te ymmärrätte. Mä tiedän, että te ymmärrätte. Ja joo. Nähäs. Mä otan pienet torkut ja nähdään ensi jaksossa. Morjes.